Tervepä terve. Hieno ilma. Lämmintä on kovasti ja ei saa lunta eikä vettä ja nuoskana on lumi ja lämmön puolella hiukkasen. Hiukkasen lämmön puolella on nuoskana on lumi. Lunta on ihan valtavasti. Tuo minun romu Suzukikin jäpi tuonne alle ihan lumeen alle. Ja tämä sauna. Ei ole vielä lähtenä tuo lumi tulta. Kohta piästään tämän saunan lämmityksen. Tästä otin oven, kun mulla oli siellä tuo traktorin peräkärri siellä. Tää putsataan ja panat tänne kärrit. Tottuu sirkkeli jonnekin muualle. Tuohon pitää ikkuna. Mulla on kyllä lasiruutua vaikka kuin paljon, mutta ei tullut sitä viime syksynä tehty. Kohta piästään lämmittämään tätä saunaa. Lunta on ihan älyttömät. Siitäpäs on mennyt jänis huijellu. Kauheet kinokset. Täällä on metsuri ollut töissä. Tytön koiralle katkoo noita oksia kuusasta. Niin tyttö oli käymässä, niin se koiran kanssa niin katkoo noita oksia täällä mielellään. Synkkä on kuusi. Tässä mulla oli pitkät energiapuukasat. Aikanaan kuorma-autot kävi tästä hakemassa ja tuosta pihan kautta ajavat ylös. Oli yhteensä tuli yli 900 hakekuutioon niistä. Mä tuon lepikon tässä, missä on nyt tämä kuusikko, niin otin lepikon tästä pois. Ja siinä mä en kesää mulla. Tein energiapuuksi ja ajoin tähän sitten taavitraunilla ja ne pinot, oli tosi pitkiä pinoja tässä. Sitä energiapuuta olihan sitä lähes 400 kuutioa, kiintokuutioa, kun yli 900 tuli. Joo, silloin oli vielä hyvässä metsurikunnossa. Ei siitä 2000-luvun alaku. Tässä on hirmuinen lepikko. Lepikko. Nyt on kuusikko. Voi, kun tekisin mieli lähteä siihen moottorisaan. Joo, nyt on semmonen juttu, että nyt saatiin sitä, mitä toivottiin. Edes yhdellä videolla. Olisi tainnut riistakamera panna kuvaamaan, mutta en älynyt yhtään, olisi nähnyt tämän sortumisen. Joo, nyt saatiin. Elikkä lammas teki 2 vuonnaa niin kuin pitikin. Sanoi yksi kaveri, kun oli niitä onnistumisia tuli, niin se aina sanoi, että lammas teki 2 vuonnaa niin kuin pitikin. Joo. Minusta se on nyt helpompi lähteä sitä purkamaan. Tuosta laitan joskus putkeen tuonne ylös vahvikkeeksi. Sitä saapi nyt pitää nyt antaa rauhassa tämän sulloa tämän lumeen. Tuo ei tavallaan haittaa tuolla sivustalla, kun se on niin pysty tämä sivut oli tässä, että se ei haitana tuo sivussa oleva lumi. Katollahan sitä on ollut liikko. Joo, mutta tätähän sitä toivottiin. Ehkä helpompi oli lähteä ottaa iso kulmahiomakone ja ruveta pulttiloita lyömään poikki ja
pätkimään ottaa parata kohti ja noista putkista, jos sattuu johon nyt tarvitse. Ja tästä saapi hyvää tuota. Siellä on porkkanat ja heinät, ei ole meidän jänis käynytkään siellä. Ei ole nyt käynytkään. Siellä olisi hyvä suojassa vielä, pitää antaa olla nyt. Se saattaa siellä käydä. Ja sitten saapi näistä ressuista alakopinhan päälle ressuja. Ne vielä kestää siinä ehkä aika kauan. Jälkeenpäin muisti, että olisi pitänyt olla riistakamera tässä vartiossa. Kun se oli ihan, se oli tiiossa, että se kyllä sorttuu. Nyt pitää antaa tuon lumen tosiaan rauhassa sulloa ja keväällä ruveta kahtelemaan vasta tätä purkuhommusta. Tähän oikeastaan saisi aika hyvän tallin tähän. Tähän, tässä olisi joutava paikka. Mulla on puutavaroa nyt aika paljon ja sitä saa sahattua lisseen, niin tuolla on kinoksen ala nukki lautataapelit. Niin tästä olisi helppo kyllä tehdä, kun puutavaro on suotavana, on jo valmista ja olisi tuolla sisällä tuppeen sahattua leppeekki, on monta sattua juoksua ja tuossa on tuppeen sahattua leppeekki. Minä tuonne iso autotallin laitoin lepästä seineen. Ihan se on käyttäytynyt hyvin siinä. Se on nyt ollut se talli jo pystyssä aika pitkään, niin kyllä se on vaan sinne leppäkin ajana asiassa. Löysin seinän tuonne taakse metään puolelle, niin kuin joskus aikoinaan oltiin huutokaupassa, niin huutokaupan pitäjä oli semmoinen vanha pelti ja kasaaja. Sanoi, että tästä peltiä ulkorakennuksiin ja tuparakennuksiin metään puolelle. Se tuppeen saattuhan tuolla metään puolella ja missä täysin. Tuo vaan sinnittelyä tuo minun puurunkonen talli siinä. Joo. Nyt sopi nukkua yöt rauhassa, että milloinka se on ottu se minun ressihalli. Nyt sopi nukkua rauhassa. Nyt se ei olekaan ressihalli ennen. Joo. Ihan hyvää. Ihan hyvää. Tätähän sitä toivottiin. Tässä mulla oli sirkkeli aikaisemmin tuo sirkkeli tuolla tasaisella kohti, mikä nyt on tuolla. Sitten tässä on sekin puurunkonen sirkkeli, mistä on tehty tuo minun tekemä rautarunkonen. Niin tässä oli sekin pikkusen tuonempana. Silloin ei ollut tuota kuusia. Isä sahasi siinä pikkuvalmetilla pyörit. Se vaan hiljokseen sahailit. Oltiin vähän kaverina aina. Siinä ei ollut kiirettä lauanottajalla. Eikä toimina muuten. Tuon parkennuksen vuorauslaavat on sillä sahatulla. Tai sillä purukosilla sahattu ja valmetilla pyöritetty. Se just sillä tavalla pysyy lämpö valmetissa, kun oli konepelti poikessa. Että just pysyy sitten rajoissa. Joo, semmonen on tämä nyt tämä ressihalli juttu. Ihan mukavan näköinen on oikeastaan. On tämäkin koettelemus, oli ihan mukavan. No, ensimmäinen ja viimeinen ressuhalli. Olen minä noita tehnyt omatekoisia aiemmin, niin, mutta enpä muista, että olisiko ollut tästä niitä ihan pieniä autotallia yksi. On saattoi ollakin yksi semmoinen.
Joo, nyt ei tule kylmä ulkona. Ei tule, mutta sisällehän täältä on lähetty lämpimään ja panna sauna lämpimään. Joo, kiitoksia vaan. Oli ja katsastamassa tätä jollekin ikäväkin tappaus on, kun ressuhalli sortuu, mutta tämä on meille niin kuin toivottua. Kiitoksia.